on driftingia, eli motorsporttia, kuten sideways, ja sitten alussa yksi on motorsporttia, ja sitten ralliautosta lähtien. Tänä vuonna täällä on 45 kertaa, kun näyttely järjestetään. Täällä on yli 750 harrastajaa. Ja viime vuonna meillä kävi täällä yli 42 000 kävijää. Perinteeksi muodostunut American Car Show pääsiäisenä on Suomen suurin harrastajaa tapahtuma. Amerikkalaistuinen näyttely, jossa on myös show-elementtejä. Motorsport ja ATK on tänä vuonna isoittelemaan ensimmäistä kertaa. Ja on mukana myös Drift World. Ja myös muuta ohjelmaa meillä on wrestlingia. Eli perjantaina meillä on, eli tänään meillä on kello 17 Eetsi. Tässä on kutoskauden päälavalla. Lauantaina on Hugo. Ja Hugo on kello 17 ja 14.45 on Sara V. Ja vielä tämän päivän ohjelmasta. Kello on nyt 10.30. Kello 11. Tuolla kutoshallin showpaine lavalla on American Slam Wrestling Showcase. Täältä siis kello 11. Myöskin kello 11 on finanssiraitti Kampaus Workshop tuolla Siiventilassa 203. 11.30 on Drifting Car julkaisuun kolmoshallissa. Ja kello 11.55 on FPD ja Drifting Car-julkaisun Pössyreks Burleski Workshopua Siiven tilassa 203. Is Hot Rodit and Desimper meille tänään kaksi kertaa ja huomenna kolme kertaa. Ja tosiaan tänään kello 17 päämalla. Thank you.
vanhan mesen. Siinä 40.